Laske piruuttaan, montako mainosta kuulet seuraavan 4 minuutin aikana. Moni lopetti biisin kuuntelun jo tähän paikkaan. Sana mainos sai sen aikaan. Eniten vihaan monimediamainontaa. Käyttäisin montaa kirosanaa, mutta en halua, että lapset niitä kuulee. Villitunnari myy anusvoiteen ja jäykkä urheilija maitotuotteen. Kivat riimit tekee kaikesta niin näppärää. Osa jää soimaan päähän, mut samalla muistan, älä osta tätäkään. Mainokset rytmittää mun päivää ja kertoo miten pitäisi elää. Tasalta vartin ylipuolelta ja varttia vailla jääkaapilla huomaan, on lihava dorka. Mainonta muut aistit sulkee, kun yrittäjän viesti kuluttajalle kulkee. Hokemia heikoille ja pornoverkkokalvoille. Oh yeah. Mulla on varmaan huono vatsa, kun kerran kuussa närästää. Elämänlaatu paranis, jos imis tota sisään. Kaikki lääkkeet tilanteen korjaa. Hakeudu lääkäriin, jos viikossa ei helpota. Ja taas päästiin atmosfääriin. Toiston perusteella on täysi dorka. Mainonta muut aistit sulkee, kun yrittäjän viesti kuluttajalle kulkee. Hokemia heikoille ja pornoverkkokalvoille. Se mikä eilen oli halpaa, on nyt mainonnan takia kallista. 10 hinnalla saa pysyä mukana muodissa. Sekunnissa tieto pienellä fontilla, mut niin suurella volyymilla. Sori vaan, mut tarkoitan pahalla. Nälänhätä ruokkittais vuoden mainosbudjetilla. Ja seuraavana kehitysmaiden velka. Kuka onkaan se dorka? Mainonta muut aistit sulkee, kun yrittäjän viesti kuluttajalle kulkee. Hokemia heikoille. Oh yeah. Mainonta muut aistit sulkee, kun yrittäjän viesti kuluttajalle kulkee. Hokemia heikoille ja pornoverkkokalvoille. Hokemia.